Moi! Tällä videolla mä havainnollistan sitä A. Mitä tuntuu olla sinkku? B. Miten sitä tunnetta voi käsitellä? Ja C. Kuinka siitä voi selvitä? Eli nämä kaikki kolme tässä samassa paketissa. Ja nyt ei muuta, kun mennään asiaan, eli siihen, miltä tuntuu olla sinkku. Te tiedätte sen tunteen, kun te ootte sinkkuja. Te ootte silleen, että no, niinku, mikäs tässä? Et joo, hauskaa. Käydään treffeillä, deittaillaan, tää on jännää. Ei siinä mitään. Sitten ootte käymään niillä treffeillä, tapaatte jonkun mukavan miehen, ja te ootte silleen, että ei vitsi, että onks tää näin helppoa? Ja te tapailette, ja te ootte silleen, wuhuu! Kunnes sit jossain vaiheessa se muistaa kertoa teille, että ai niin, itse asiassa mä en oo kyllä koskaan halunnut tyttöystävää, enkä parisuhdetta, enkä mä kyllä oikeastaan tiedä, että haluanko mä vieläkään. Siinä vaiheessa te ootte silleen, okei, ei tässä mitään, seuraava. Sitten tapaatte sen seuraavan. Ja te ootte taas silleen, hei, että taas ihan vitsi mukava tyyppi, että mikäs tässä? Sitten te huomaatte, että se vaikuttaa jees ja näin, mutta sitten se olisikin silleen, ai niin, mä oon muuten miettinyt, että meistä ei kyllä sit tuu mitään pariskuntaa. Sitten ootte silleen, okei, no kiitos tiedosta, ei tässä mitään, seuraava. Sitten te tapaatte jonkun seuraava. Sitten ootte silleen, että ei vitsi, että tää on nyt niinku hyvä. Että tietysti tää on niinku semmonen, että saattaa viestiä silloin niinku tällainen selvä suhde, että tää on niinku nousukäyrä, että tästä tulee parisuhde, että ootte silleen, että huhuu. Mut sitten se kertoo sille tyypille jotain niinku, että nyt lähdetään niinku astetta diipimmälle, että mäpä kerron niinku tolle, että mikä on nyt kaikista tärkeintä mun elämässä, mitä mä haluaisin tehdä. Ja sitten tyyppi on silleen, jep. Siis, jep. Sitten ootte silleen, okei. No me ei kyllä varmaan ollakaan sitten ihan samalla aaltopituudella. No ei siinä mitään. Mut sit jossain vaiheessa te ootte vähän niinku silleen, että oikeesti ei. Siis voi olla niinku, miten voi olla niin vaikeeta löytää joku mies, joka on niinku A. Mukava, B. Selväjärkinen, C. Haluaa parisuhteen. Sitten huomaatte, se on muuten itse asiassa, se on aika vaikeeta. Ja siinä vaiheessa te ootte silleen, että niinku, mitä tässä voi tehdä? Sitten teillä on kaksi vaihtoehtoa, tässä on viittomakielen ohjeistus, teillä on kaksi vaihtoehtoa, mitä tunnetta voi käsitellä, ja ne tulee tästä. Joo miehiä, jaksa! Oikeesti mä en koskaan löydä ketään, paitsi mun koiran. Miksi mä en koskaan tapaa normaaleja miehiä? Mut sit jossain vaiheessa te ootte kokeillut kumpaakin näistä keinoista. Te ootte vaan silleen, että nää alkaa pikkasen niinku pidemmän päälle ole yksitoikkoisia. Et pakko kokeilla jotain muutakin. Ja silloin te päädytte tähän. Ja niinpä, kun te lopulta päädytte tähän yllättävän tuttuun ratkaisuun, teillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta, kun todeta, että ei tässä mitään, seuraava. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Laittakaa ihmeessä kommenttia, onko tää teille tuttua. Etenkin jos satut olemaan samassa siviilisäädyssä meikäläisen kanssa. Ja muistakaa laittaa YouTubessa peukkua ylös, peukkua alas. Ihan sen mukaan miltä tuntuu. Ja ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Moi!